jotain rajaa. Tämä on perussuomalaisten vaaliteema. Jotain rajaa tarkoittaa sitä, että mistään ei tule mitään ilman rajoja. Rajattomuus aiheuttaa kaaosta. Ja kun EU ei pysty tekemään yhteistä turvapaikkapolitiikkaa, no EU ei edes halua vähentää sitä tulijamäärää tai siirtolaisuutta, mutta oli kyse sitten yhteisestä taakanjaosta tai joistain muista projekteista, niin ei ne onnistu. EU ei pysty valvomaan yhteisiä ulkorajojamme. Meidän pitää tehdä se kansallisesti. Ja kun emme valvo rajoja, niin silloin rajat siirtyy aina sisemmäksi. Tarvitsemme betoniporsaita, joudumme lisäämään toisella tavalla turvallisuuttamme, koska emme saa pidettyä sitä ulko-oveamme lukossa. Kaikkein viimeisimmäksi keinoksi on otettu vihapuhepoliisit. Halutaan rajoittaa puhetta. Tällä tavalla me luomme pelon ilmapiiriä, jotta ihmiset eivät uskaltaisi arvostella maahanmuuton epäonnistuneita hedelmiä. Vihapuhepoliisi jahtaa netissä. Vihapuhepoliisi kutsuu ihmisiä kuulusteluihin. Vihapuhepoliisi kutsuu ihan tavallisia ihmisiä kuulusteluihin siitä, että he ovat suuttuneet epäonnistuneesta maahanmuuttopolitiikasta. Kun paljastuu lasten raiskauksia, niin mitä tapahtuu? Poliitikot vähän pahoittelevat, mutta sen jälkeen alkaa keskustelu vihapuheesta, äärioikeistosta ja myös perussuomalaiset haukutaan. Miksi me emme halua puolustaa suomalaisia? Miksi meidän päättäjämme, miksi meidän pääministeri ja sisäministeri ei sano, että suomalaisten turvallisuus tulee aina ensin? Ja me pistämme suomalaisten turvallisuuden kaiken edelle. Ja jos me emme sitä sano tai me sitä tee, niin ei sitä kukaan muukaan tee. Perussuomalaisten mielestä turvapaikkaprosessi pitää keskittää sellaiseen paikkaan, jossa nämä ihmiset eivät pääse uhkaamaan suomalaisten turvallisuutta, varsinkaan kielteisen päätöksen jälkeen. Norjalla ja Tanskalla on suunnitelmat valmiina. Et mikäli esimerkiksi 2015 vuoden tilanne toistuu, niin he eivät ota rajalla ihmisiä vastaan. Suomella ei ole tällaisia valmiussuunnitelmia. Lähinnä keskustelemme siitä, kuinka hyvin voimme kestitä tänne saapuvia ihmisiä. Tanska lähettää saarille kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat ja karkotettavaksi tarkoitetut rikolliset. Miksi me emme tee jotain vastaavaa? Esimerkiksi jos ottaisimme nämä kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat säilöön, varsinkin he, jotka eivät vapaaehtoisesti halua palata, niin tämä voisi antaa heille motivaatiota, jos sieltä olisi vain yksi tie ulos omaan kotiinsa. Me voisimme myös käännyttää tulijat rajalla. Me kaikki tiedämme, että 7 turvallisen maan läpi tulleet turvapaikanhakijat eivät ole olleet vähän aikaa vaarassa. Myöskään Ruotsi ei ole sellainen maa, josta tulisi hakea turvapaikkaa Suomesta. Ruotsi on turvallinen maa. Tällä tavalla me säästäisimme paljon resursseja, poliisien resursseja, rahaa ja ennen kaikkea tekisimme isänmaallista politiikkaa, koska perussuomalaisille suomalaisten turvallisuus tulee aina ensin.